Palkanlaskenta voi viedä yllättävän paljon aikaa. Me Tuntinetissä olemme kehittäneet tehokkaamman palkanlaskentaprosessin, jossa palkat lasketaan yhdellä klikkauksella. Tässä videossa näytämme, kuinka muodostat palkkalaskelman yhdellä klikkauksella, kun pohjana on työntekijän hyväksytty, TES-tulkittu työaikaraportti. Ennen palkanlaskentapäivää asiakasyrityksen esihenkilö on jo sovitusti tarkistanut ja hyväksynyt vastuullaan olevien työntekijöiden TES-tulkitut työaikaraportit. Palkanlaskentapäivänä palkanlaskijan tehtäväksi jää palkkalaskelmien muodostus yhdellä klikkauksella hyväksytyn työaikaraporttiaineiston pohjalta. Voit valita maksuun useita yksiköitä ja työntekijöitä kerrallaan. Kun kaikki halutut työntekijät on valittu, klikkaa Maksa valitut -painiketta. Syötä haluttu maksupäivä. Tässä se nyt on, yksi klikkaus ja palkat ovat valmiit. Palkat muodostettiin hyväksytyistä, TES-tulkituista työaikaraporteista, joiden oikeellisuudesta vastaa asiakas. Tilitoimistolle jää huolehdittavaksi itse palkanlaskennan oikeellisuus. Valmiit palkkalaskelmat toimitat Tuntinetillä työntekijöille tietoturvallisesti verkkoon tai postitse. Klikataan Vahvista ja lähetä -painiketta. Voit tulostaa itsellesi erilaisia palkkaraportteja sekä valita painikkeesta SEPA-maksuaineistot tai tiedot tulorekisteriin. Moni usein yllättyy, kuinka se voikin olla näin yksinkertaista. Tuntinetillä teet palkanlaskentaa luotettavasti ja aikaa säästäen. Yksi klikkaus ja TES-tulkitut palkkalaskelmasi ovat valmiina. Toimita palkkalaskelmat työntekijöille tietoturvallisesti verkkoon. Säästä aikaa tekemällä sekä SEPA-maksuaineistot että tulorekisteri-ilmoitukset sähköisesti. Koe ja näe Tuntinetin tehokkuus itse. Käytä kuukausi ilmaiseksi ja tunnustele, säästyykö aikaa. Kotimainen laatu ja läpinäkyvyys ilman piilokuluja. Olemme apunasi alusta alkaen. Teemme käyttöönotostasi sujuvaa ja autamme sinua joka askeleella. Astu tulevaisuuteen Tuntinetin kanssa. Luotettava, kotimainen ja tietoturvallinen palkanlaskentasi kumppani. Ota yhteyttä. Soita 09 689 88 221, olemme avoinna virka-aikaan. Tai meillä on myyntiä tuntinetti.fi. Ollaan yhteyksissä.